Mä koitan. Tää oli tuolla katto. Jos mä näen. Tosa juoksee. Warden is marked. We'll be near. Downi. Taro, sen noin yks tuli hakee sua. Taro. Vittu hullu niin mitään. Gulag, they'll fight for a chance to redeploy. Ei vittu, se on down. Aha! Aha! And you return to the front line. But if you lose, you're done here. Your teammates stand. Tällä diamantilla järjestä on hyvän plussaa tän näköjään lonkalta, vittu päätä. Vittu vittu. Tää kuusasena. On rahat kaupassa. Nyt ollaan tornista. En näy mä sinne. Juhassa tätä reikon. Requesting area recon. UAV entering the AO. Sain kun et saa. Field upgrade here. Rakki yks. Rakki. Friendly loadout drop on the way. Mark the target. Joo, hei, vittu ampuu tuolta paloasemaltakin. I would drive. Näköjään. Sieltä. Onko ne vielä tässä junassa? Oo. On siellä joku se on. Glaub ich ihm nicht. Mä voin tuolta paloasemalta yhden erään onnensa pois. Ei, tää oli virhe. Aha, mä saan sen downi, nätti. Aha. Jaa, sieltä tuolta talot jostain. Warden, it's marked. Joo, joo. Joo, tulee finissaamaan. Vittu, kerkeä. Sain sen. No. Es tyhjää. Jee! Yeah. Nyt päästään istumaan. Claymore set! Jeesus saatan. Ei tää välttämättä huono ole, kun katsoo tota aluetta. Ei oo, varsinkin täällä se kädessä. Vaan. Tuolla. Vihreätä. Kettu varas. Tuosta. Mökkiinkö mukaan harra? En voi. On siellä. Tuossa. On it. Yksi nipuun, mutta joku on pelinnyt meikä snipuut saatana. Enemy UAV overhead! Room. Jaha. Takaa sniper. Kui just siihen trupin. Sieltä kukkulalta avoris jostain. Ja niinpä on. Joo. Tuol. Emme kun me menen tähän aidan vielä. Tuos. Contact! Vittu. Vappunen pudi. Onko sulla yks kannata? Movimiento! Oliko se jo alas?
crackki, kun menin ostamaan. Eyes on enemy. Ei vittu, ja auto tulee tähän mun päälle. Ei, siellä oli kolme äijää, saatana. Sain ostettua. Gas is moving in. New safe zone located. Taas down, viimeiseltä. Tippaa viimeiseltä kuitenkin. Friendly UAV over. I'm driving. Et se on kaupallakin. Vendor marked. Täällä olisi näitä munareita sun muita. Aporisota tästä mun, rahaa. Mulla on pleittiboksi kannassa. Mä en tarvita kuin munaa. Eyes on enemy. Otetaan tänne. Laitanko munare. An enemy team is hunting you. Stay alert. Fuck! Contact! Contact! Ei saatana, taas katsomme finissä. Tossa on troops in contact. Joo, tuolta. Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. Over here. Kaikki ohi, saatana. Kunkku menee tuossa auton. Gas is closing in. Räkki tuo kunkku. Tagging enemy vehicle. Saatana, se pääsi ajasta. Näettekö siihen, teidän katolle? Ei mitään. Ah, niin, hyvä. Enemy launched an advanced UAV. Tuliko siellä? Juu, tonne tuli. Tonne tuli advanced. Wait for target location. Tossa aie, tossa on urata. Point marked. Nyt loppuu mun sniperi ammu. Over here. Tässä on mun aie. Tää on ihan minilevusi. Meni takas tonne sisään. Over there! Cancel that! Airportti katolla. Tuos, tuos! Joo, tuos. I'm moving! Waypoint marked! Tuolta ampuu. Moving! Ja sit ton aidan takana. Repositioning. Meni sinne korjaan. Opu. Reloaded. This one's mine. Jäkki siinä. This one's mine. Se, mikä tossa on rahaa vähän. Oho, mutta downettiin tossa aeroportin ala siitä alhaat. Siitä oli vaijeri menossa porukkaa yleensä. No joo, mä saan siitä. Otapa sen noin tuosta rahaa. I'm still standing. Hei, mä heitän tää armorboxi tän sisälle. Marking armor. Kukkulalta. Joo, tuolas vaan. Ois mä taas. Se osuu meihin molempiin samaan aikaan. You're good. Sit tight. You're safe. You lost the enemy trackers. Mä en näe missä ne on siellä kukkulalla. Cool. Over there. Move. Joo, joo. Gas is moving in. New safe zone located. Sittekö sen katolle kyllä joku? Tosti se mennään lappuolella. Enemy UAV overhead. Vaan yläpuolella. Tuolta osa. No siis siihen kopterista hyppäsi siihen kaksiteen päälle. Mennäänkö, lähetäänkö airportin katolle vai mitä te? Tuohon tippu, tuohon tippu. Over there. Move. Joo, tossa oranssilla merkillä sotii sit kans. Nyt! No, ei se päässy sisään. Tuli tälle, hei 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 hei!
Joo, tai tää sniper kättys, liiku. Joo, os, toisaalta. On torasel merkki, että sä oot kukkulaa, tai tos näyttää. Tuolla juoksee yli. Over there! Move! Gas is inbound! Rähkki se etumme. Kaks downia. Oli selfie tuolla. Tuolla. Relocating. Tulee tosta päädystä, ellei mene sisäkautta. Moving. Varmaan meni sisäkautta. Mä pitäis mennä. Joo. Missähän se kyttää se yksi? Tuolla sotia. On meillä alapuolella. Tällä on kyllä mennyt tonne tunneliin. Joo, tuolla on. Manna, ei sä niin... Ai te menitte jo fikkumalaan. Ihan saatana. Viperin kaatolla on se tukko. Enemy UAV overhead! Monta. Kaks ainakin. Toinen. Identify hostile patrol. Never mind. Enemy UAV overhead. Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. Throw ammo if you need it. Tuolla oikeallahan, siellä poliisilaitoksen suunnassa, siellä oli kaksi tiimiä sit vielä sotimus. Joo, ton hyppä säihin. Waypoint mark, never mind. Punkku ei oo katol. Punkku ei oo katol. Tuolla. Make for target location. Gas inbound. Safe zone relocated. Mm-hmm. On ne junatyöt, jotka tyvii konne. Enemy UAV overhead. Loadout drop headed your way. Nyt pitää varmaan mennä kyllä tosta, mistä Boris oli. Hei, vieressä, vieressä! Tulee toi. Eikö se lähti karku? Se on kaks kunkkuu tässä. Se, apu. Täällä meidän takaa. Jumalauta! Mä nostan. You're good. Sit tight. Kukko on vittu tossa. Gas inbound. Mä saan tossa pihaa. Movimiento. Tää rekailua tähän tulee sitten. Ainakin yks. Siis toi kuukko. Hei, loadille tippu. Location map. No siin, se on kanssa kunkko. Joo. Okei. Yläpuolellahan täytyy tuo katolla vielä olla. On, on. 35 metriä juu. Tossa jos. Moving. Claymore set. Alka sove. Tunni ketä... Siellä on vielä pari eri tiimiä. Oli toinen. Pasuri. Ja täällä... Pasu... Latepas siihen. Täällä on loudin taa joo. Toinen tiimi. Gas is moving in. New safe zone located. Enemy mark. Pressari. You kind of song. Tonne menee nyt tonne suoraan ylös, tuolla on koko ajan tiimi. Joo. Joo, siellä on vilkkuu sniperit. Joo. Downi sieltä. Mitä? On, se on se sit sen sinisen.
tuolla. Joo, ne hostile patrol. Kauppa, no, ottaa pressareet, ottakaa pressareet sun muut. Joo, ottakaa vaan, mä katon. Everyone's in the safe zone. Make my target location. Enemy cluster striking, take cover, move it. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Eikö tässä allalla jo. Ylhäällä, yläpuolella. Oho. Joo, ei saa pressaria laitettu. Tehän sillalle vaan. Asukko on pystys. Gas is inbound. Marking you safe zone. There's an air station. Mark your mark. Tosta jos haluat. Yks on vasemmalla ainakin. Go down. Yes. Mä olin just tullut tuossa, että sä tulit sen. Hyvä. Mä lautan nyt vaan. Joo, kailata tuolla meillä. Oho, 15. Swissi toimii ihan hyvin. Teikäläisestä Swissi. Huomasin. Niin. Siementäjä Swiss, kyllä se. Siementäjän tykki toimii. Easy win.